Suuntapalvelu on verkossa toimiva valtakunnallinen nuorten ohjaus- ja neuvontapalvelu. Ja se on suunnattu 15-25-vuotiaille nuorille ja lähinnä vastaillaan opiskeluun, koulutukseen, työelämään ja tulevaisuuteen liittyviin kysymyksiin. Te olette täällä Assembly Summer 2015 tapahtumassa järjestämässä paneelikeskustelua. Mistä idea tähän on lähtenyt? Eli idea tähän paneeliin, joka sitten perjantaina täällä nähdään ja kuullaan, niin lähti ihan siitä, että nyt on peliala ollut aikamoisessa nousussa ja päässyt ihan lööppeihin asti, niin lähdettiin sitten selvittämään, että olisiko tämmöiselle peliura-teemaiselle paneelille kysyntää. Ja sitten tämä idea otettiin hyvin vastaan ja sitä lähdettiin se toteuttamaan. Millaisia aiheita tässä paneelikeskustelussa käsittelette? Eli tämä perjantai-paneeli tulee sitten keskittymään nimenomaan erilaisiin uriin pelialoilla. Et meillä on siellä Sonja Ängeslevä, indie-pelitutkija, sitten on Teemu Hiilinen, selostaja, sitten Joonas Laakso tuolta Next Gamesista, Suvi Latva Neo Gamesista tulee alustamaan meille, ja sitten on Natu Leppänen, eli CS-pelaaja ja valmentaja. Milloin tämä paneelikeskustelu järjestetään ja miksi sitä kannattaa tulla katsomaan? Eli tämä meidän paneeli järjestetään perjantaina kello 11-12. Ja sitä kannattaa ehdottomasti tulla katsomaan sen takia, että siellä on ihan todella hyvät puhujat ja mielenkiintoinen aihe ja teema. Ja ihan varmasti jokainen, joka peliuralle millään lailla haluaisi lähteä, niin saa sieltä vinkkejä.